Me kuvattiin teille ennen viime viikolla video, mutta meillä oli väärinpäin kamera tossa ja mikin oli vähän häikkää. Mut virheestä opitaan. Se meni vähän pieleen, niin kuvataan nyt uusi video ja joo, meillä on tosiaan diettiviikko 3 menossa kummallakin. Mä haluaisin löytää täältä vaimarin, mikä niinku avautuu selästä ja sit siinä näkyisi rinta ja kaikki, mutta jostain syystä missään ei valmista semmosia. Kaikki on perusvaimareja. Nyt mennään kattoo, jos myllystä löytyisi joku täältä. Käydään kattoo, jos löytyisi jotain. Niin vittu. Enää. Ja sit varmaan vittu. Ja sit varmaan käydään hakee jotkut energiajuotot vielä tohon salitreeniin. Ei yhtäkään hihatut paitaa Intersportissa. Nyt mennään kattoo vielä yksi kauppa, jos se ei löydy, niin sitten ei voi mitään. Nyt olisi tarkoitus mennä tekemään rintatreeniä. Rintatreenin tarkoituksena olisi vetää failureja joka setti ja saada niin helvetin kova pumppi kuin vaan mahdollista. Nyt käydään vetää dry scoopit pre-workouttiin ja pistetään vähän suolamiksiä sinne ja elektrolyyttejä, niin saadaan paras pumppi. Ja Joel käyttää salaa. Ei vittu leikkaa, ota pois. Aika perus. Meni taas semmonen 2,5 tuntia ja päästiin salille. Kun Andrea haki mun aina pikku säätöä. Mut eiköhän se lähde tosta, kun vedetään vähän PV naamaa. Ei vittu, se ei niin vitusti, mun tulee joku kolmas kerta. Elikkä meillä on pieni erimielisyyksiä joiden kanssa, että aloitetaanko me kulmapenkistä vai tasapenkistä, niin me ratkaistaan tää KPS:llä. Elikkä tänään aloitetaan kulmapenkistä, mikä on se paras tapa aloittaa. Sitten vielä perinteinen dry scoop tästä. Tää on kerta yhtä rankkaa. Sitten eka lämmitellään noita paikkoja auki ennen rintatreeniä. Mahtaaks kuuluu se vielä? Kyllä se kuuluu sitä. Se kuuluu siltä jaksossa. Eli eka vedetään rintaa vähän auki. Tää on aika perus mitä mä teen ennen rintatreeniä. Kaikilla vähän omiin tapoin. Tää toimii mulla hyvin. Mä voin lämmittää vähän enemmän, mut... Ei vitu, se on ehtinyt olkapäivät lämpöä. Mut siis kyllä mä tuolla lämpää vielä. Vähän. Sitten yksi setti ennen kuin tehdään tyyliä tolleen. No niin, ja nyt päästään ekaan liikkeeseen. Ja aloitetaan eka sarja ihan läppäpaino. Katsotaan miltä tuntuu. Liikkuu yllättävän mukavasti. Mä veikkaan, että tänään voidaan heittää rautaa ehkä 110-120 sarjapainoihin ja tavoitellaan semmoista 8-12 toistoa rajaa suunnilleen. Vähän mulla on toi jo olkapää vaivannut, mutta nyt tuntuu paljon paremmalta, niin ehkä tänään päästään jo ihan maksimisarjapainoihin. Katsotaan seuraavaksi toi Joelin setti. Kevyen näköiset se tulee, ei näytä miltään. Nyt on tangos tosiaan 67,5. Kuin ylös mennään tänään? Kuin ylös me mennään tänään? Vittu, mä oon kuistiin. Enää. Pysäytä. Kuva. Kevyen näköistä. Siihen voisi lisää varmaan. Eikä nyt tehdään eka kunnon setti ja nyt on painoa 107,5. Jos tää liikkuu kevyesti, mä saatan siirtyä 115, mut ihan riskiä estämiseksi sitä korkeammaksi ei mennä tänään. Kyllä se ihan hyvältä tuntui, mut mulla ei oo rannetukia messissä. Vähän alkoi sattua ranteisiin loppuun. Ja sit vielä vikasetti. Tässä on nyt 112,5 ja korkeammalle ei mennä. Katsotaan miten liikkuu. Loppus voimat kesken vikastoistosta, mutta ihan mukavalta tuntuu. Hyvä treeni. Katsotaan miten liikkuu. Sitä vitu raivoa. Se alkoi tuntumaan jo. Mikä fiilis? Hyvä. Joo, eli nyt tehdään niinku tää on korvaana niinku penki ja otetaan sit vähän
alarinnan kohtaan, niin saadaan kunnon supistus tonne rinnalle ja saadaan vähän alarintaakin aktivoitua siitä. Okei. Se on vähän raskaampi kuin kulmapenkin jälkeen. Mä aloitan yleensä tällä tasapenkiltä rinnalla. Joo. Ja niin kuin Joel sanoikin jo, että tehdään tasapenkkiä ja otetaan keskirintaa ja vähän alarintaa. Katsotaan kuinka pitkällä päästään nyt puskeen. Aika paljon voimaa meni jo tuossa kulmapenkissä. Pikkuhiljaa alkaa vähän voimat loppu. Hyvä setti. Ja vikana, kun ollaan pumpattu veri sinne rintaan, niin sitten otetaan yksi eristävä liike. Tässä on hyvä silleen, että mennään tosi eteen penkkiin. Vedetään lapaluut yhteen. Otetaan täältä. Tälleen. Työnnetään rinnan kanssa. Tosi tärkeä, että se menee rinnalle, että sä työnnät tuon olkapäätä. Meidän piti tehdä tähän vielä hauikset suoraan putkeen, mutta nyt me päätettiin tehdä vähän vipareita tähän kanssa. Saadaan pikku olkapääpumppi. Vähän pumpataan verta tonne. Joel pääsee tästä aloittaa. Tää on vitos paremmin kuin kulmaan. Ja vikaisliikkeeksi me tehdään vielä alataljas vähän haukkoja. Ja tässä on tavoitteena ottaa tuohon forkkuihin kokoon ja sitten tuohon hauikseen keskimmäisen päähän paksuut. Niin kuin näkyy Joelille, että siellä mukavasti supistelee hauikseet. Tullaan sieltä salilta autolle ja seuraavaksi himaa safkaamaan ja suihkuu. Mut sitä ennen Pikku jauhamiset vielä tässä. Mä ajattelin kertoa teille pienen tämmösen lifehackin. Ei sen enempää siitä. Mut joo, treenis liikku painot hyvin. Oli hauska treeni, vähän rankka päivä. Joo, itelläkin tuli lisää painoa jokaiseen settiin, että vaikka ollaan dietillä. Tässä dietin alussa nyt vielä nousee painot, mutta varmaan tosi jossain kohtaa alkaa tikkumaannekin. Joo, ja nyt on siis dietti viikko 3 menossa ja me vedetään 12 viikkoa diettiä, 9 jäljellä 12-13 pinnassa, eli tästä on ihan hyvä leikata vielä pois. Mulla on nyt AP 103,2 ja mä en tiedä paljon sulla on. Mulla on siinä 82. Eli se on molemmilta semmonen 10 pois, niin sit aletaan olla niinku aika revityskunnossa. Mulla ei varmaan 10. Varmaankin 78 veikkaa. Mä veikkaan, että mulla on ehkä tyyli jopa 10. Joo. No, mulla oli tossa vähän reilu puoli vuotta sit viimeksi dietti, että silloin mä vedin aika kireeksi melkein.
lavakuntoon. Mä ajattelin siis testata vähän oman kehon rajoja siinä mielessä, että kuinka alhaalla pystyy päästä. Ja sitten totta kai lopettaa se, kun alkaa mennä vähän haitat hyötyjen päällä. Mutta katsotaan nyt, kuinka alas päästään ja miltä näyttää sit. Ja sitten katsotaan, jos mä käyn heittämään yhdet kisat. Mulla on niin paljon tatskoja, niin siitä tulee aika paljon miinusta, jos menee kisaan. Mutta siis mä haluaisin sen niinku kokemuksen takia myös käydä läpi. Eikä me päästy siihen tavoitteeseen. Jes, nähdään seuraavassa videossa. Nähdään seuraavassa videossa.